Minä vaivaan teitä Aaro Hellakosken huomenna seestyvää kokoelman, sen viimeisen kokoelman esipuheella. Eino S. Repo, kirjallisuusmies, kirjoittanut tämän runokokoelman esipuheen ja siitä hän kommentoi tätä häärunoa, Hellakosken häärunoa tällä tavalla. Kokoelman maisemassa valitsee kuulas sees, sen lauluista ei soi tuska venneestä. Tulevaisuuden pimeä seinä, niitä varjosta, ei siis varjosta, kaikki on kertynyt avaraan nykyhetkeen. Ehyesti ja jäännöksettömästi. Runojen perustunnelma on ilo, ei elämästä vapautumisen, vaan elämän ilo. Hellakosken nykyhetki on hymyn, hiljaisen, viisaan riemun täyttämä. Se ei tunnusta kieltoja, ei kahleita, vain voitokkaan myöntämisen, kiitollisuuden, rakastavan hymähdyksen olevaiselle. Runoilijan viimeisen runoteoksen keskeisintä sanomaa voi koota kehoitukseksi. Tulkaa lasten kaltaisiksi. Lapset elävät hetken kokonaisesti, ottavat toisen ihmisen vastaan ehyemmin kuin rikkinäinen jäykkä aikuinen ja suhtautuvat elämään kuten ihmeeseen, joka alati uudistuu. Hellakosken usko ihmiseen, hän uskoo ihmiseen nimenomaan lasten kautta, on hänen elämän kokemuksensa summaa. Ja siihen liittyy lujasti kauniin häärunon näkemys, että ihmiset ovat yksinänsä kuuroja ja sokeita. Vain yhteydessä toisiinsa, käsi toisen kädessä, he saavat kokea ihmeen. Se on kohdata elämän täydellisenä kokonaisesti. Hääruno. Oli sortunut kaupungeita, oli sortunut kaupungeita, ja kaikki eksyi toisistaan ja riitti parkua. Oli suuri sekasorto, oli suuri sekasorto, ja juostiin minne sattui vain ihan täyttä karkua. Niin kaksi ihmislasta, taisi eksyä muista kaksikseen pois pitkin metsiä, vaan eihän kahden nuoren, olen tarvis aivan kauankaan toi toistaan etsiä. Ei vaikka oli toinen heistä, ihan umpikuuro ja toinenkin oli aivan sokea. Hyvin käsin löysin toisen, ja vielä kummallisempaa he saivat kokea. Pian kuuro sokealle, oli puhunut lintujen laulua ja humutuulten huuhia. Ja sokea kuurollensa, tais kuvata kukkien loistavain ja pilvien tuupia. Ei tienneet kuuluvansa, he rikki menneen maailman monenlaisiin vaivaisiin. Vaan pouta tuulet kantoi, kaksi verhosta lepattelevaa ylimmäisiin taivaisiin. He vapisivat tietysti,
olivat tietysti kovin hämmästyneet.